Ole hiljaa, mummo, jumalauta! Paskaa! Jännä tehtävän anto. Pöysti. Long time no logo. Mitä? Jumalauta! Pöysti! Olet auktoriteettiongelmainen, piittaamaton ja kaikin puolin sopimaton poliisiksi. Mutta, koska ei ole jonos... Koska... Olet... Eiks niin? Joo. Mutta koska olet jonossa viimeisenä ja kaikki edelliset oli hanurista, annan tehtävän sinulle. Hallitse viisaasti, Pöysti! Selkeästi oli kyllä heti selvää, että Jani tekee ton pöystin. Autuaita ovat ne, jotka eivät koko ajan tuijota toisia tolle ikävästi, sillä he perivät repomiehen ihanan työtuolin, joka on muuten varattu mulle nyt sitten. Se on, mä tykkään. Puhuu nopeasti. Idea on, että kaikki puhuu nopeasti. Koita saada se vähän nopeammin meneen toi pitkä repla. Minä yritän rakentaa keskustelevaa työilmapiiriä, sä vaan istut siinä ja mietit kuinka lyhyt minä olen. Ja käy. Nyt, kun poliisivoimat siirtyvät uuteen Rauno Repomiehen jälkeiseen aikaan, minä... Ei noin pirteä. Tulee liian koominen kontrasti. Niin, nyt minulla on tehtävä valita minulle seuraaja. No niin, onko kaikki roolit selvä? Kuka on juontaja? Jani. Kari Heiskanen. Niin, no... Voi olla. Ja bingo alkaa. Ensimmäinen numero 14. Bingo! Ei voi olla vielä bingo, siihen tarvitaan 4 numeroa. Katso, minä näytän. Ryöstö! Ei, minä yritin vain auttaa. Toinen numero 2. Bingo! Usko jo, pitää olla 4 numeroa. Apua! Ole hiljaa, Jukka. Onko nainen takarivissa Mummo, jumalauta!